Hello! Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään puhutaan ruokavaliosta ja puhutaan ylipäätänsäkin ruoasta. Eli tää koko video tulee koskee ruokaa. Mä oon ehkä jollain videolla saattanutkin mainita, että mulla on ollut vähän terveydellisiä haasteita, kovia vatsakipui, oksentelu, ei mennä siihen sen enempää. Ja mä oon hakenut apua lääkäristä ja oon kokeillut erilaisia lääkkeitä ja erilaisia vaihtoehtoja, mut mikään ei ole oikein vielä tuntunut kunnolla auttavan. Ja monet teistä saattaakin jo tietää, että mulla on gluteeniton ruokavalio. Ja se, miksi mä päädyin tähän gluteenittomaan ruokavalioon joskus, niin tuli siitä, että mä kävin lapsena semmosessa EMSAS Professional analyysissä. Se on siis se ei ole osa länsimaista lääketiedettä, se on semmoinen vähän niin kuin vaihtoehtoisen lääketieteen menetelmä, mutta mun mielestä Jenkeissä sitä käytetään jonkun verran koululääketieteen rinnalla. Ja mä en oikein osaa edes itse selittää, mikä tää tällainen on, mutta siellä on semmoinen kone, millä sä pidät semmoista metallisauvaa sun kädessä ja siellä niinku katsotaan, että mitkä ruoka-aineet tällä hetkellä ärsyttää sun kehoa, missä kunnossa sun keho on. Ja mitkä ruokavaliot niin kuin on ok sun kropalle. Ja koska mulla on nyt ollut taas haasteita mun terveyden kanssa, niin mä päätin, että mä menen tonne uudelleen. Se on siis sellainen, että siellä käydään ekan kerran ja sulle jää niin kuin tosi monet ruoka-aineet pahimmassa tapauksessa saattaa jäädä pois, että sä et niin kuin saa syödä niitä 3 kuukauteen. Sitten 3 kuukauden jälkeen tulee semmonen niin kuin tsekkausvaihe, että sä käyt siellä uudelleen tavallaan niin kuin viimeisen kerran ja sitten katsotaan, että miten se sun vatsan suolisto on vaikka esimerkiksi rauhoittunut, että saat sä niin kuin niitä ruoka-aineita takas. Ja yleensä suurimman osan näistä ruoka-aineista saa takas, mut mulla silloin ekalla kerralla jäi se gluteeniton ruokavalio ja mä oon kokenut, että se sopii mulle tosi hyvin, mulla tulee heti oireita, jos mä syön jotain, joka ei ole gluteenitonta. Mut nyt mä kävin viime viikolla tässä analyysissä uudelleen. Ja tällä kertaa mulla jäikin pois aika paljon kaikkea. Mulla on siis edelleen gluteeniton ruokavalio, mutta sen lisäksi mulla on nyt laktooston ruokavalio. Sitten mulla jäi tosi paljon hedelmiä pois. Sitten jäi muun muassa kala äyriäiset, mikä on aika paha, koska mä rakastan sushi. Sitten esimerkiksi tätä mun gluteeniton ruokavalioa tiukennettiin silleen, että edes gluteeniton vehnätärkkelys ei tällä hetkellä sovi mulle, eikä gluteeniton kaura, eli mä en käytä kauraa ollenkaan. Ohra, vehnä, ruis, kaura on ne viljat, mitkä on nyt pois mun ruokavaliosta. Ja tää ei nyt mulle tuota mitään isoja vaikeuksia, koska mä oon pysynyt jo nuoresta asti tässä gluteenittomassa ruokavaliossa tosi hyvin, mutta totta kai tää aiheutti vähän silleen arjen ruoanlaittoa haasteita, että mitäs nyt syödään. Ja siis, kun mä kertonut tästä mun kavereille nyt, että mitä kaikkea mä en voi safkaa tällä hetkellä, niin ne on ollut vähän silleen, okei, kiva, tervetuloa kylään. Eli mä en saa syödä mitään! Okei, siltä musta tuntui, mut ei se mene niin taliotteluun, koska mä olin lukioaikana joskus, kun mulla on siis ollut tää gluteeniton ruokavalio silloin, niin mä olin lukioaikaan myöskin vegaani, eli mä olin gluteeniton vegaani. Te voitte vaan kuvitella, että paljon haasteita se aiheutti, ja lopulta mä päädyinkin olemaan siinä vain 2 kuukautta, koska kouluterveydenhoitaja sanoi mulle, että mä saan riittävästi ravintoaineita. Ja se olikin fakta, että mä päädyin takas mun omaan ruokavalioon. Mutta joo, tänään on perjantai, mulla ja Ilmarilla on yhteinen vapaapäivä ja mä rakastan sitä sen takia, koska mä raahan Ilmarin ruokakauppaan, koska mä vihaan käydä yksin ruokakaupassa, kantaa kaikki niin kuin kassit kotiin yksin, koska mulla on sellainen periaate, että me käydään kerran viikossa ruokakaupassa ja silloin ostetaan koko viikon ruuat. Eli nyt tänään on perjantai, kun me käydään tänään kaupassa, niin periaatteessa sen safkan, mitä me ostetaan, pitäisi riittää ensi viikon perjantaihin. Ja nyt haasteita tähän toi myös se, että meille tulee vieraita kylään sunnuntaina. Ja ollaan luvattu todeta heille ruokaa. Ja totta kai ruoan laadun pitäisi pysyä hyvänä. Ruoan pitäisi olla hyvää, siitä huolimatta, että mä en saa syödä melkein mitään. Eli tämäkin aiheutti vähän ongelmia, mutta me vähän pohdittiin, me tehtiin jonkunnäköinen kauppalista ja mä todella toivon, että se meidän kauppalista pitää, että ne asiat, mitä mä oon ajatellut, että on vaikka niinku saatavilla hyvin ja helposti laktoosittomana tai
että mitkä eivät sisällä vehnätarkkelusta, että se oikeasti on niin, kun mä en ole yhtään varma. Eli nyt tässä videossa mä otan teidät mukaan ruokakauppaan ja lopulta mä esittelen teille meidän viikon ruokaostokset. Mä kerron, kuinka paljon meillä menee rahaa viikon ruokiin. Tässä pitää edelleen huomioida se, että meillä on se spessuruokapäivä sunnuntaina, mut muuten. Niin, tervetuloa! Mä en saa syödä mitään, mut silti se on täynnä kaikkea. Eli tää on oikeesti false, huijausta. Jep. Kaikki on silleen, että sä et saa syödä mitään, mut saanhan mä, kattokaa nyt. Tiedätkö mitä mä haluaisin tehdä? No. Haluaisin laittaa tämän puhelimen tietysti silleen kamera ylöspäin tähän listaan. Cool. Ja sitten vaan mun naamataulua, kun mä asettaa. Laitan ne sitten vaikka tonne. Mm. Niin ei mene mursko. Tonne meidän ruokakassit riittää. No niin, nyt on ruokakaupasta selviydytty. Ja itse asiassa tää jotenkin tää kamera ei ollutkaan mennyt päälle, niin mä kuvaan tämän pätkän uudelleen. Ei se haittaa. Mä esittelen teille nyt, mitä me ostettiin ruokakaupasta. Ekana, sipuli mix. Ostettiin tällainen sipuli mix -pussi, koska ei haluttu ostaa erikseen punasipuleita ja normisipuleita. Tää on jo siis auki, siksi mä pidän tätä tälleen, koska Ilmari laittaa ruokaa jo tuossa mun vieressä, niin se ehti avattua. Sitten ostettiin tomateja. Näitäkin Ilmari ehti käyttää tuolla pari, eli ostettiin enemmän kuin 3 tomaattia. 6. Ja sitten mangopilttiä. Tää oli vähän herätä ostos, mutta me tykkään laittaa tätä noiden maustamattomien maitorahkojen päälle marjojen kanssa. Niin se on silleen tosi hyvä. Ananas. Ajateltiin frittaa tänään konoa, koska tänään tehdään tortilloin ruuaksi, ja sunnuntaina meillä tulee ystäväpariskunta kylään, niin silloin me syödään risottoa ja sitten me syödään jälkiruuaksi apomuunnerin sanan. Paulovaa. Mulla on pari jälkkäriä, niin tehdään niitä. Ja sitten ensi viikolla ajateltiin vaan tehdä perunamuusia, jauhelihapullia ja katsotaan mitä sitten loppuviikosta. Mutta tässä siis öljyä tuohon paistamiseen. Sitten laittoi sitten kevytmaito siihen meidän perunamuussiin. Sitten risottoriisiä. Meillä oli tätäkin jo himassa, mutta meillä on silleen jämät, niin tästä voidaan ottaa vielä. Ja sitten vielä pakasteherneitä tuohon meidän risotonkaan. Ja näitäkään herneitä välttämättä kaikki ei tule käytettyä tähän risottoon, niin se voi olla, että me syödään vielä ensi viikon lopusta niin kuin lisää risottoa, koska meillä on nyt sitten noita riisiä ja herneitä. Sitten mä en saa syödä limuja, tai juoda siis limuja tällä hetkellä, mutta mä saan Novelle makuvesiä, joten, tai Vissyn makuvesiä, niin otettiin tämmönen Lidlin versio. Käytiin siis Lidlissä. Sitten parmesaani. Mun tortillaletu. Nää on muuten, jos sulla on gluteeniton ruokavalio, niin parhaimmat tortillaletut ikinä, koska ne pysyy kasassa. Näihin voi kääriä hyvin. Ja nyt isommista, mun mielestä yli K-supermarketeista ainakin löytyy niin kuin isompia versioita näistä. Eli nämä on tosi pieniä nämä letut. Mut niistä löytyy niitä isompia NS-wrap-versioita, mitä ollaan myöskin testattu. Mut Lidlissä on nyt myynnissä toistaiseksi vaan näitä pieniä, niin ollaan käytetty näitä. Sitten Ilmarin tortilaletut, mitkä onkin huomattavasti isommat. Jauhosia perunoita siihen meidän perunamuussiin ensi viikolle. Sitten vähän porkkanoita. Nää toimii myöskin hyvin höyrytettynä sitten ensi viikon ruuassa. Pippuria. Ilmarille uusi dödö, koska sen dödö loppu tänä aamulla, jos käytti mun dödöä, mikä on myöskin loppumassa. Salamia. Mitäs nää on? With hasselnut, niinku hasselpähkinä suomeksi joo. Niin, hasselpähkinä salamia. Todella erikoista, tää oli Ilmarin juttuista ja alekorista. Mä en koske tuohon. Jauhelihaa, mistä me sitten tehdään niitä lihapullia. Sitruuna ruoanlaittoon. Sitten vaan maalaisperunalastu. Ajateltiin tarjota näitä sitten snackkinä illalla meidän kavereille, kun ne tulee sunnuntaina.
kananmunia. Meillä käytetään tosi paljon kananmunia. Mä syön aika paljon, etenkin kananmunan valkuaisiin nyt, kun mä yritän tankata proteiinia. Raajuusto, myöskin proteiinista puheen ollen, niin sitä myöskin laktoisittomana nyt. Jotain menee uuniin. Ilmari tekee siis itse salsaa meidän illantortilloihin. Joo, voi ottaa annaksen. Mä esittelin sen jo. Sitten clementineja. Yksi laktoista maitorahka lisää, koska meillä on niitä nyt tällä hetkellä 5 tuolla kaapissa, mutta niitä syödäänkin aika paljon. Sitten 3 kremeä laktoista voi. Täällä on vielä sydänsalaattia. Vähän lehtikaalta. Ruohosipulia, koska mä siis rakastan ruohosipulia ja valkosipulia, mutta mä en sitten tällä hetkellä syödä valkosipulia, niin ruohosipuli saa nyt korvata tän mun sipulihimon. Toimii ihan mihin vaan. Siinä usein myös tolleen raakana, fun fact. Ja sitten laktoistonta kermaa. Eli tässä oli meidän viikon ruokaostokset, mutta se on ehkä vähän liioteltua, koska meillä menee kyllä niin kuin jotkut vaikka noi clementinit, kun meillä on tällä hetkellä jotain epäärinöitä, tyveriappelsiineja jääkaapissa, niin enhän mä nyt noin kaikki tuu välttämättä viikossa syömään, niin suurin osa näistä, kuten vaikka jotkut kananmunat ja tällaiset, niin ne selviytyy tosi hyvin vielä niin kuin seuraavaankin viikkoon. Eli voi ajatella, että monet näistä on pitkälti jopa niin kuin 2 viikon ruokaostoksia. Mutta käytiin siis tosiaan Lidlissä kaupassa, se on meidän sellainen lempikauppa. Mä en nyt ihan hirveästi kuvannut sieltä itse kauppareissulta mitään. Yllättäen kello 5 olikin aika tommonen ruuhka-aika tossa meidän lähi-Lidlissä, niin en viittynyt hirveästi kamerakädessä siellä pyöriä. Mut nää ruokaostokset teki nyt yhteensä joku 75 euroa. Sellaista. Näin paljon ruokaa, vaikka tosi moni mun kaverikin oli just silleen, että sä syöd enää mitään ja niinku tälleen, niin yllättäen kyllä sitä ruokaa vaan löytyy. Kaikki nää ja pääsääntöisesti nytkin just koitetaan pitää terveellisestä ruokavaliosta kiinni, niin tässä oli kyllä tosi paljon mun mielestä niinku hyviä terveellisiä juttuja ja joo, suurin osa herkuista just jäi pois, mutta ei me kyllä olla niitä muutenkaan ihan hirveästi kotiin ikinä ostettu. Eli mitään ei tavallaan muuttunut, ainoastaan se, että mä oon ollut ihan hirveän kova syömään banaania. Ja mä rakastan niinku tehdä banaanista banaanilettui, syödä sellaisena, laittaa smoothieihin. Niin se on nyt jäänyt pois mun ruokavaliosta, samoin omenat, mä rakastan syödä omenoita. Niin kuin snäkkää välipalana, niin tämmöiset asiat, mut muuten... Ilmari! Mut siis muuten, niin aika lailla sama pysynyt. Ja rakas, sä otit sen kanan jonnekin. Mä unohdin esitellä kanan, mut it's not a problem. Mut I can't find the chicken. Kana. Sä voit näyttää siitä, mä unohdin esitellä ruokaostoksiin kuului myös. Chicken! Ei kun oota, Kardashian on silleen, is that the chicken? Okei, kiitos kun katsoit tämän videon. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Toivottavasti sait jotain inspiraatiota oman ruoanlaittoosi tai kaupassa käymiseen tai en tiedä, suhteutit nyt sen, että paljon ruoka oikeasti nykypäivän Suomessa maksaa, koska it's a lot. Ja joo, me nähdään ensi videossa. Jos olet gluteeniton ihminen, seuraa mua, koska mä annan hyviä gluteenittomia ruokavinkkejä, kuten noi tortillat tossa. So, see you! Moikka!